Mitä tapahtuu maailmassa, kun Jeesus tulee takaisin? En mä tiedä. Ne, ketkä on uskossa, niin ne pääsee taivaaseen ja ketkä ei tehnyt ratkaisua, niin alakerta odottaa. En mä osaa sanoa. No, en minä tiedä. Sitten kun hän on tullut, niin sitten se nähdään. Ennusteet on ennusteita. No uskon, että nousee pilviä, tuuli ja pilviä ja kaikki kuolleet nousee haudasta. Että olen uskovainen ihminen itsekin. Maailman loppuun. When Jesus comes back to this world, what's going to happen in the world? I don't know. Well, I don't know. Toivottavasti rauha. Jaa. Vaikea kysymys. Tulee takas. Hän tulee takaisin. No, en mä voi sanoa sen. Okei. Okay. Nyt heitet pahaan. Oletko kuullut, että hän tulee takaisin? Tää oli mulle täysin uutta informaatiota. Meidän kirkossa ei ole mitään tommoista. Ei vai? Varmaan tulee maailman rauha ja ne lähdetään lakkaa. Apua. Mä en oikein usko tuollaisiin asioihin. Mä oon pahoillani. Mä en nyt varmaan se ihmeempää kuin tänä päivänäkään. Niin mä uskoisin kyllä. Kun Jeesus tulee takaisin maailmaan, mitä tapahtuu? Jotakin mullistavaa. Actually, I don't think anybody is going to take care about that. Ei mitään tietoa. En tiedä. Oletteko koskaan kuullut siitä? Ei. Ei mistään? Ei. Tässä on teille pikkusen luettavaa. En tiedä. Ihmiset häkeltyvät ja sitten en tiedä, varmasti niinku jotain pakosti niinku ruvetaan ajattelemaan erilaisesti ja tulee varmaan jotain radikaaleja liikkeitä ja en tiedä. Varmasti kaikki muuttuu hyväksi. Herra sen tietää. Jotain mukavaa. Kun. Ja mä en tiedä, onko mä lähtökohtaisesti samaa mieltä ton kysymyksen kanssa. Mutta jos ajatellaan, että jos Jeesus tulee takaisin maailmaan, niin varmaan aika monet on aika sille hämmästyneitä ja varmaan aika peloissaan. Ja aika monet varmaan aika onnellisia. No riippuu vähän millainen Jeesus tulee. Jos tulee paha Jeesus, niin en varmaan ole kauhean onnellinen, mutta jos tulee kaikkia rakastava ja kaikille anteeksi antava Jeesus, niin ehkä on onnellinen. Kun Jeesus tulee takaisin maailmaan, mitä tapahtuu? Se on aika pelottava tunne. Pelottaa, että mitä sitten tapahtuu. Onko siihen valmis sitten, että sen verran on kasvanut semmoisessa ympäristössä, uskonnollisessa lestadiolaisessa ympäristössä, että vähän on peloteltu, että pitäisi olla valmis, mutta sitä mä en tiedä, olenko minä valmis. Ja hyviä asioita tapahtuu, että ollaan huoletta. Se on mulle niin irrationaalinen asia, että en osaa sanoa. This is very difficult to answer because I'm Muslims, and in our religion also said that Jesus will come back again, and it's very hard to say that when will be back. But the syndrome is now it's happening in the world, so many things. Kuka sen voi tietää? Näin ei tapahdu. No silloin tulee niin toinen maailma tai että Jerusalemista tulee, mikä se on, uusi kaupunki, oisko? Ja sitten hän tulee tuomitsemaan epäuskoiset ja sitten kristityt saa elämän, ikuisen elämän. En tiedä, tulee maailmanloppu. Toivottavasti tapahtuu paljon hyviä asioita ja nämä kaikki pahat asiat, mitä täällä maailmassa on tällä hetkellä, niin ne poistuu, häviää.
Joo, no silloin varmaan hirveät pippalot. Mitä tapahtuu, kun Jeesus tulee maapäälle takaisin toisen kerran? Se tulee ainakin niinku neuvoa ihmisiä, antaa niille ohjeita. Ja sitten ihmiset varmaan uskoo enemmän sille Jeesukselle, silleen, kun ne ei tiedä, tai jotkut ei usko, niin jos se tulisi, niin sit ihmiset uskois enemmän. Tai silleen, että näkis oikeesti. Ja sen jälkeen varmaan niinku Raamattuunkin tulisi sillä ehkä, tai niinku sitä jatkettaisiin silleen, että siinä kerrottaisiin, että Jeesus on ilmaantunut niinku maan päällä. Ja sit kaikki vaan uskois ja ois kiitollisia Jeesukselle. Ihmiset ällistyy todella paljon. Hämmästyy. Ja sitten tästä tulee parempi maailma. Ehkä hän korjaa nämä kaikki vääryydet, mitä nyt on vallalla. Toivon näin. Mahdollisesti juuri näin. Kaikki lähtee... Tää on paha. Spurkut lähtee kalliosta. En tiedä. Siinähän se miettii, missä ahetta onkin. Puolesta jengistä juoksee karkuun ja puolet pitää juhlia.